heipä hei vaan kaikki katsojat. Tänään on parempi aamu. Öö, no, laitoin vähän ripsiväriä heti aamusta tuossa, että nyt aloitetaan hyvää päivää. Mutta kylmä minun on. Mä laitoin takaankin, lämmittelin siinä takat ja nyt se on vaan hilloksella tuolla. Öö, Mä katsoin siinä edellisessä jaksossa minun huulet mennee eri pariin tekstin kanssa. Minulla oli oikeasti vaikeuksia sen kanssa, koska se on aikaisemmin ollut mulle tosi helppo saada ne huulet toimimaan. Siis, että 99 prosenttia mun kuvauksista on onnistunut. Mutta eilen oli vaikea. Jollain lailla tässä uudessa OPSsa. Se jollain lailla niin kuin, voi olla niin, kuin, että minä en osaa sitä käyttää, mutta kun siellä käytetään tämmöistä, niin mikä sen nimi on? Ripledelete. Joku tämmöinen äh, käskyä, äh, jolla katkaistaan jostain pala pois. Ja se äh, katkastessa lyö ne palat yhteen näin äh, kivuttomasti. Äh, niin siinä vanhassa, mikä mulla oli, niin se ei aina mennyt kivuttomasti. Piti olla huolellinen siitä, että missä se on se kursori vielä niin kuin olemassa. Se ei mennyt aina kivuttomasti, että joskus joutui niin kuin manuaalisesti siirtämään. No tässä se on mennyt joka kerta kivuttomasti. Paitsi siinäpä onkin nyt semmoinen ongelma, että se ei välttämättä teekää sitä niin, vaan siellä saattaa kuitenkin tapahtua sellainen, että ääninauha kulkee eri tahtia. Vaikka se niin kuin selvästi minä otan, Nätisti näin. Enkä ole, tämä teksti on niille, jotka tietää tästä editoinnista jotakin. Että jos joku osaa auttaa minua tässä ongelmassa. Aina katkastessa pitää olla se aikajana sillä lailla, että sieltä ottaa sen... Aikajanan... Tai sieltä yläpuolelta ottaa se semmoinen, että se ei ole liian zoomautuneena. Jos se on liian zoomautuneena, niin se ei... Katkaset, vaikka sä katkaset, katkaset katka, kaikki niin kuin nauhat samanaikaisesti, niin se tekee kuitenkin tällaista näin. Ö, eli sen minä tiedän. Eli se pitää aina olla niin kuin mahdollisimman tiiviisti näin, ja sitten teet sen katkaisun. Et siinä ei ole se ongelma. Mutta, eli ö, kun minä sieltä katkasin asioita pois välistä, niin sitten se tekee kuitenkin niin, että äänenauha menee pikkusen eri tahtia. Eli mulla on pieni ongelma nyt siinä. Toivotaan, että nyt se toimisi paremmin. Mutta se oli jo, mulla on uusi, uusi, OPS, niin tuota, ää, siinä on jotkut asiat vähän eri lailla. Taikka sitten tämä kuukauden tekemättömyys on tehnyt sen, että mä en vaan hoksaa sitä asiaa, missä se, missä se vika piilee. Mutta kuitenkin, että vaikka minä aloittaessa kohdistan alun, kohdistan lopun ja sitten otan alusta lopusta ne ylimäärät pois, eli ne on kohdistettuja, niin silti, kun mä välistä otan niitä paloja pois, niin ääninauha kulkee eri tahtia. Että se on varmaan minun typeryyttä vaan, mutta ennen on osannut tämän paremmin. Toivotaan, että tänään. Mutta sitten jos näin on, että minä en vaan sitä osaa, niin sitten te vaan laitatte vaikka silmät kiinni, niin ette katso, että miten minun huulet heiluu eri parisesti. Joo. Mutta nyt on... Onkohan nyt tiistai-aamu? Jotakin sen tyyppistä. Ähm siellä yksi ihminen vissiin vastasi, että minä en olisi sitä hulkajuttua puhunut teille. No minä puhun. Ää, jos se onkin yhtäkkiä sitten tuota toisenkin kerran puhuttu, niin silläpähän on puhuttu. Mitä silloin väliä? Otan tästä taas näitä karvoja pois. Ää, eli kävi niin. Ää, panin tuonne tuon töyhtösen. Mä pääsen roskiin. Äh, kävi sillä lailla jo, joitakin viikkoja sitten. Hyvä ne aika. Karvoja joka paks. Kävi sillä lailla. Kato, nyt näitä mun hiuksia on naamassa. Mitä silloin väliä? Aivan sama. Äh, oli käynyt näin, että oltiin, oli ollut hulkan häkin siivouspäivä. Ja tuota, Olavi tällä teki sitä siivousta. Ja sitten minä ja Oliko Ella ja, ja sitten yksi meidän poika myöskin niin tuota, piettiin sitä hulkaasti sylissä näin. No sitten jossain vaiheessa myöhemmin ää, oli laitettu sinne sitten ruoka. Käytiin laittamassa ää, tämän pojan kanssa tuota ruokaa. Ja tuota niin, niin ää, jätettiin vahingossa. Ne katso ne laudat, kun meillähän ei ole mitään varsinaista kattoa siinä häkissä. Vaan meillä on sellaiset irtonaiset, mitä sattuu laudat siinä. Niin meiltä jäi kaksi lautaa laittamatta sitten. Oli käynyt näin. Ää, niin sä oli kuule tuota. Minä sitten joka päivä kävin vaihtamassa ruuat ja, ja veet ja tällä lailla. Kyllä minun mielestä niitä ruokiakin oli häipynyt siitä, mutta voinko minä olla niin typerä, että en tiedä. Mutta oli miten oli. Kävin sitten antamassa sitä ruokaa sille aina. Niin kuin kurkkua ja juustonpallaa ja tämän tyyppistä. Niin tuota äh, sitten. Äh, tämä siivouspäivä on ollut sunnuntaina. Jos minä muistan oikein, sunnuntaina on ollut siivouspäivä ja sitten tuota tulee perjantai. Voi olla, mä muistan vähän väärin, mutta tulee kuitenkin seuraava perjantai. Ja sitten ruvetaan puhumaan siitä, että äh, millä lailla se puhuttiin, kun mä en muista. Äh, oli, oli kuitenkin sillä lailla, että sitten ruvettiin niinku kaipailemaan hulkaa. Että jotenkin tuntuu, että se ei ole nyt syönyt niitä ruokia siitä, mitä on ollut. Ja näin. Ja sitten tuli mieleen, että onko se niinku sairaana vai mikä sitä vaivaa. Ja sitten Olaevantila meni sinne äh, kaivamaan sinne ja otti sen, niinku sen pesän auki tällä lailla. Taas tuolla on jotakin e ihmeellistä. Nyt se on tuolla toisella näytöllä. Mä sammuttelen sitä. Niin? Niin tuota, ei ollut koko häkissä mitään hulkaa. Ei hulkaa ollut ollenkaan häkissä. Kato, kun minä en sitten muista, että oliko se sinä samana päivänä. Sehän oli sitä sam samana päivänä, kun ne laitettiin ne lauat yhtäkkiä. olavemmin tyllä huomasi, että hetkinen, että nämä lauat on jäänyt laittamata. Samana päivänä tai seuraavana kuitenkin. Niin se on kuule ryökälle lähtenyt sieltä pois sieltä, sieltä mökistänsä. Kato, kun siinä on, ne kato on ne verkot. Niin se on kato kiivennyt sieltä, tiputtanut itsensä alas. Voi mikä huuto ja meneli tuli meillä, kato, kun mulla tuli ihan itku ja hätä ja kaikkea. Että kun, missä se raukka on? Että jos se on lähtenyt silloin sunnuntaina sieltä pois, niin mistä se on raukka ruokaa löytänyt? Ja etittiin kuule huoneita ja sitten minä menin tuonne vähän jumppasalille. Minä menin sinne ja toiset meni muihin kamaraan. Sitten mä huusin, että Olavimäntylä tuu katsomaan, täältä kuuluu ääntä. Kun siellä on Olavimäntylä vanha sellainen, sellainen musiikkiräkki. Kato semmoinen, missä on stereot ja kaikki ratiot. Ja muistatteko, kun ennen vanhaa oli sellaisia jokaisella. Ei nyt jokaisella ollut, mutta minullakin oli. Silloin kun mä olin sitten niin 15-16, niin silloin minä sain semmoisen. Niin tuota... Äh, Jankuttamalla jankutin tietenkin, vai käytettiinkö siinä mun kesärahoja vai miten, niin kuin työrahoja. En minä muista, jotenkin sillä lailla järjestettiin. Niin tuota kumminkin, ää, ihan hirveä itku. Ja sitten se olevymääntyllä ja kaikki muut tulee sinne jumppasalille. Ja tuota, kato kun sehän on niin kuin tavallaan autotalli tai semmoinen, meidän talon päässä semmoinen autotallirakennus, jota me, joka, me ei käytetä autotallina, vaan se on meidän jumppasali. Tai meidän ja meidän, mutta noiden muiden, mun pitäisi myös ruveta käymään taas siinä salilla. Ää, kumminkin, kun ei, ei se ainakaan kaukana ole, kun se on ihan apukettiö vieressä. Niin, niin tuota, ää, sillä lailla kävi, että kun Olavi meni ottamaan siitä stereoräkin päältä niitä tavaroita, siihen oli kertynyt jotakin rompetta siihen päälle. Mitä mulle soi puhelin? Tähän tulee katko, Olavi Mäntylä soittaa. Joo. Ai! Joo, joo, okei. Okay. No okay. niin, joo. Eli raktorilla tuo. Joo. Okei, no niin. Mutta sitten tehdään niin. Joo, okei. tehän niin. Moi moi. Olavi Mäntylä soitti minulle, että raktori on tulossa meidän pihaan tuomaan polttopuita. Kato, kun minä, minä tykkään niin kovasti pilkkoa niitä polttopuita, niin nyt me ollaan joka toinen vuosi tilattu polttopuita sillä lailla, että kuorma-auton niin nuppi tuo meille koko lavallisen, niin kuin kolme metristä. Mutta nyt tänä vuonna sitten tilataan vaan, tilattiin vaan semmosia niin metrisiä pätkiä. Niin tuota, ja nyt on niinku sekahalakoa, tai seka, millä nimellä niitä nyt taas sanotaan, minä en muista. Mutta semmoisia metrisiä sekajuttuja. Aikaisemmin on ollut aina, melkein joka vuosi meillä on ollut tuota ihan vaan koivua, kolme metristä koivua. Mutta nyt kun ei, ei jaksa niin paljon pilikkoa, niin, niin, tuota, nyt otettiin vaan sitä metristä, metristä ja seka, seka, kun se, sekametelinä, kun saa saamaan. Koska nämähän pitää tilata aikaa päivää ennen. Ei, tämä on niin liian väärä aika tilata niitä. Ja metsähoitoyhdistyksellä oli niin kallista nyt, että oli niin kuin ihan hirveästi nostaneet hintaa siitä, kun viimeksi tilattiin. No, tämä oli. Eli mun pitää nyt kohta mennä tuonne. Mä yritän lässyttää tämä asia nyt äkkiä. Mitä minä. Niin siihen hulka. Äh, Katokku tuota. Äh, no, sieltä steroorakin alta tai sieltä sisuksista juoksee semmoinen ihan laiha pieni hiiri. Ihan laiha. Niin minä purskahin ihan hirveän itkuun, koska se oli selvästi hulka, koska se oli ruskea. Se ei ollut hiiren värinen. Se oli semmoinen kauniin ruskea kuin hulka on. Se raukka on ollut sen kuusi, kuusi päivää niin kuin ilman ruoha. Ja se ei ole kato sitten sieltä punttisalilta, kun meillä yleensä aina laitetaan punttisalin ovi kiinni. Ja sinä päivänä, kun se on siitä tiputtanut itsensä, se on tietysti päässyt sinne, sinne punttiselille. Se on ollut auki. Se on sinne päässyt. Ja tarina vielä jatkuu kauheammin. Niin... Äh, mulla oli niin monta, oliko kaksi-kolme päivää ihan kauheata, kun mä sen tiesin ja tajusin. Ja nyt kun etenee tämä tarina, äh, se juoksi meidän silmien eessä, semmoinen tosi laiha hiiri juoksi sinne yhden kaapin taakse. Ja minä itkin ihan hirveästi, että se, niin kuin, minä olen sitä muka syöttänyt sinne ja sitä ei ole edes ollut koko hiirtä siellä. Ja sitten minä ihmettelin sitä, että enkö minä mukamas ole nähnyt niinä päivinä. Mutta kato, tämä on varmaan nyt tapahtunut tämän surun aikana. Onkohan tämä tapahtunut? Minä en muista. Mutta kuitenkin, että miten se voi olla, että minä en olisi mikään huolehtinut siitä ko koirasta, tosiaan hiirestä niin monneen päivään. Ruokaa minä on kyllä vienyt ja vettä. Mutta kun. Niin, niin sitten elämäntila ja tulee rupea siirtämään sitä kaappia pois eestä, että mihin se oikein meni se hiiri. Niin tai hulka. Niin sieltä löytyi, kuule styroksista pitkä käytävä sinne laatan alle, betonilaatan alle. Kun meillä on silloin, silloin kun me on rakennettu, niin talopakettiin kuuluu vaan se niin auto, tai se, me sanotaan, sanottiin ensin varastoksia, sitten se oli äijäkammari, ja se oli kaikkia tämmöistä, mitä, missä käytössä se ikinä olikaan. Ja tuota, ja se oli minulla, Mi, vaikka se oli äijäkammari, se oli minun, minun ja maalausta ja tämmöistä. Niin, niin kuitenkin, niin ää, se on raukka kaivanut hirveen, niin mä yritän sanoa, mä oon niin kuin niin tuohtunut tässä kohtaa. Niin, niin kato, ää, silloin kun tehtiin se ää, valu siihen, niin ää, siinä oli pikkusen tuota osaamattomuutta ää, Plus, että me maksettiin yhdelle ulkopuolisellekin siitä tekemisestä ja silläkin oli osaamattomuutta näköjään, niin se ei ollut edes suora se, siitä ei edes tullut suora siitä lattiasta, vaikka se mukamas oli tehnyt semmoisia juttuja. Niin, niin sitten, sitten kuitenkin niin kävi sillä lailla, että sinne jäi sinne äh, seinän pieleen semmonen tyroksin, siinä oli tyroksia näkyvissä niin kuin pystyssä tai sillä lailla. Niin se on kaivautunut siitä, eli laatta ei mene ihan seinään asti, vaan siinä on semmoinen pieni eriste siinä välissä näin. Eikä ole koskaan koteloitu sitä eikä mitään. Niin se oli kaivautunut sieltä kaapin takaa siitä tyroksin läpi, mennyt sinne lattia laatan alle. Ja siinä kun on niin kuin, näin kauan, kun me ollaan asuttu, niin se on sen verran niin painunut se laatta, tai miten, onko se se kivikko sieltä, mikä siellä on alla, se kato se, se pelikkö, tai semmoinen. Ensinhan siinä on mursketta isoilla lohkareilla ja aina vaan pienenee ja sitten on semmoinen sepelikerros siinä pinnassa. Niin sinne äh, tyroksin ja, ja tuota on niinku kulkeutunut, tullut semmoinen pieni kolo, mihin, mihin se hiiri pääsee. Niin tuota, eihän me nyt nähty, tietysti minä en pystynyt olemaan siellä, Mä en pystynyt yhtään olemaan, kun mä niin itkin, että missä se on se raukka. Niin Ella Mäntylä ja Olami yritti, niin kuin Ellan käsi mahtu sinne menemään sitä onkaloa pitkin jonkun matkaa. Ja tuota, pari kertaa hulka tuli sinne, niin kuin, kun ne laittoi niin kuin siihen, kutsuvat ja sitten antavat niin kuin ruokaa siihen usuaukolle. Ja tuota pari kertaa hulka kävi siinä kurkkimassa ja se oli niin kuin, että Ella justiin saisi kiinni, mutta kun ei saanut. Ja sen jälkeen sitä ei tullut enää. Hulkaa ei enää tullut. Ei tullut seuraavana päivänä. Ja tuota, minä itkin niin mahottomasti, että se raukka on kuolentunut sinne tyroksiin tai sinne. Siellä on hirveän kylmä jo sitten verrattuna, kun se on elänyt tuommoisessa lämpöisessä sisätilassa. Ja tuota, Siis jos se on siellä tyroksin ja kivikon välissä. Se on niin pieni siinä. Ei varmaan koko matkalta, mutta jos siitä kohtaa oli niinku, että siinä oli pientä koloa. Ja siellä oli hirveästi sitä tyroksia, niin kuin, että se on niin kuin sitä kaivannu Ja tuota, se on hirveän nälässä. Eihän sillä ole mitään juotavaakaan ollut. Ja tuota... Sitten me käytiin seuraavan päivän iltana, käytiin viemässä se hulkan koko hökkely, mikä me ollaan rakennettu sille, käytiin viemässä siihen suuaukon lähelle. Ja sitten olomme äh, Olamme Mäntylä laittaa semmoiset lautaluiskat sinne, että tulle sansa, jos se sieltä tulisi joskus, niin se voisi sitä liuskaa pitkin mennä sinne omaan mökkiinsä. Sitten se laittoi siementikkuja, niin kuin semmoisia, kun nehän syö tikku, tikun muotoon laitettuja siemeniä, ne on kiinnitetty silleen. Niin tuota, ää, siihen suun aukon lähelle, että jos se tulisi, niin se söisi niitä ja kurkkua ja tämmöistä juustoa. Niin niitä ei syöty sitten. Ei käynyt syömässä. Ja minä kävin sitten silloin en, viikonloppuna joku, joku niistä lauantai sunnuntai välisessä nä, yönä vissiin. Kävin kaksi kertaa rukoilemassa siellä yöllä itkin ja rukoilin taivaisa, että anna sen hulkan löytää paikka takaisin. Ettei se jää kuoleentumaan sinne meidän laata alle. Itkin ja rukoilin. Ja sitten seuraavana aamuna, oliko se sunnuntai aamu, mä olin jotakin täällä omassa huoneessa tekemässä. Ja sitten Olavi Mäntylä tulee sanomaan, että Hulka on tullut mökkiin takaisin. <tuh> me mentiin katsomaan? Ja minä itkin ihan hirveästi. Se oli kiinnittänyt huomiota semmoiseen asiaan, että se oli myös monta kertaa käynyt silloin lauantaina katsomassa ja sitten vielä sunnuntai-aamunakin katsomassa, että kun me laitettiin sen kopin, niin kuin tietenkään kattoa ei laitettu ollenkaan, että se niin pääsisi sinne tulemaan halutessaan. Niin laitettiin sen ruokapaikalle siihen ylätasanteelle niin ruokaa sille ja juomaa. Niin tuota, oli kiinnittänyt huomiota, että siitä oli ruuat lähtenyt. Ja sitten se oli miettinyt, että onko, onko minä hakenut, onko minä... Ottanut ne pois tai antanut sinne reikää sinne lattia alle tai mitä minä olen tehnyt. Sitten oli huvikseen kur kurkastanut sinne, kun se on sinne tehnyt semmoisen pienen pesän semmoisen tason alle. Se oli saanut kurkittua sinne, että siellähän se on se koko hulka. Niin. Että kyllä minä itkin ja kiitin taivaissa, että miten voi olla, että oli tämmöinen. Ää, tästä jaksosta tuli vähän tämmöinen itkunen, ää, ää, mieli on kyllä ihan hyvä nytten, tosi hyvä mieli, mutta kun muisteli tuota kauheutta, niin sitten me kannettiin katsoa se mökki takaisin tuonne ja laudat päälle. Ja se on nyt alkanut pikkuhiljaa, se oli niin, että se söi tosi vähän pitkän aikaa, tietenkin se oli mennyt ihan, ihan luiseksi melkein koko raukka. Niin kuin tuommoinen pieni nyt viikossa menee vähän pienemmäksi. Kuitenkin... Ää, nyt se alkaa olemaan omaa hulka taas. Jos minä olin tämän kertonut, niin sitten olin kertonut. Se oli tällä kertaa tämmöinen tarina. <laughs> Ei vaan. Tämä tuli. Tässä on nyt parikymmentä minuuttia kuitenkin juttua jo. Ja mun pitää mennä nyt niitä puita vastaan sinne. Nähdään huomenna. Heipä hei hei.